Aloitellaan. Moi, olen Harri Henttonen, Kaitaan lukion rehtori ja toivotan sinut tervetulleeksi tutustumaan Kaitaan lukioon. Kaitaan lukio on perinteinen espoolainen lukio, joka on toiminut yli 50 vuotta järjestäen laadukasta lukiokoulutusta pääkaupunkiseudun nuorille. Olemme kooltaan keskisuuri lukio, noin 450 opiskelijaa ensi syksynä. Se tarkoittaa siis Espoon mittakaavassa keskisuuri, valtakunnallisesti 450 opiskelijaa jo ehkä suuremmasta päästä. Uusia opiskelijoita otamme 160 ensi syksynä aloittamaan lukio-opinnot ja heistä 20 valitaan kuvataiden linjalle erillisen valintakokeen ja lukuaineiden keskiarvon yhteispisteiden perusteella. Kaitaan lukiolle on ollut ominaista jo vuosien ajan runsas kansainvälinen toiminta ja toisaalta tietenkin kuvataide, johon olemme painottuneet useita vuosikymmeniä ja 2000-luvun alusta asti meillä on ollut erillinen kuvataiden linja. Kaitaan lukio kuuluu YK:n alaisen Unescon ASP-kouluverkkoon ja toiminnassamme näkyviä tärkeitä teemoja ovat muun muassa kansainvälisyys, kestävä kehitys ja Agenda 2030 arvot, maailmanperintökohteet sekä ihmisoikeudet. Tässä joitakin kuvia esimerkiksi viime vuosina tapahtuneista ylioppilaaksi valmistumisista. Perinteiseen tapaan Kaitaalla on tapana ylioppilaaksi valmistumisen jälkeen keväällä kokoontua läheiseen koulun pihapiirissä olevaan läheiseen tammilehtoon, jonka vanhojen historiallisten tammien alla sitten voidaan ottaa uusista ylioppilaista kuvia. Lukiona Kaitaa tarjoaa opiskelijoilleen turvallisen, terveellisen ja viihtyisen lukioympäristön. Laadukas opetus, laaja kurssitarjotin, erinomaiset ja osaavat opettajat sekä opiskeluun kannustava ilmapiiri luovat hyvät puitteet opiskelulle. Kaitaa lukiossa innostamme oppimaan, pidämme huolta nuorista ja varmistamme opintojen etenemisen. Laadukas opinto-ohjaus yhdistettynä ryhmänohjaajan tukeen ja huolenpitoon takaavat opintojen sujuvan etenemisen ja valmistumisen tavoiteaikataulussa. Yhteisenä tavoitteenamme on, että saat meiltä tarvittavat tiedot ja taidot pärjäämiseen ylioppilastutkinnon kokeissa ja tarvittavat valmiudet jatko-opintoihin pyrkimiseen. Tässä joitakin kuvia esimerkiksi tässä lukiomme Shanghaihin suuntautuneelta opintomatkalta. Meillä on ollut viime vuosina tapana vuosittain tehdä opintomatka Shanghaihin ja tämä on muutaman vuoden takainen kuva sieltä. Ja sitten ystävämme Shanghaissa tekevät vastavierailun meille tänne ja tässä olemme muun muassa Porkkalan maastoissa tutustuttamassa heitä suomalaiseen luontoon. Tullessasi valituksi Kaitaa lukioon opiskelijaksi, valitset samalla sen, että tulet valmistumaan aikanaan 3 tai 4 vuoden kuluttua Espoon uusimmasta ja moderneimmasta lukiorakennuksesta. Nimittäin Kaitaa lukion toiminta nykyisessä toimipisteessä tulee päätökseen keväällä 2023, jolloin toimintamme siirtyy meille valmistuvaan uuteen lukiorakennukseen Espoon Matin kylään. Uuden lukion suunnittelu on parhaillaan käynnissä ja rakennustyöt alkavat noin vuoden kuluttua. Uuden lukion, niin sanotun Matinkylän lukion, on määrä olla valmiina keväällä 2023. Ja sitten kesällä 2023 muutamme näihin uusiin tiloihin ja samalla lukiomme tulee kasvamaan suuremmaksi. Meistä tulee noin 800-900 opiskelijan lukio. Ei toki kerralla, vaan sitten se muutos tulee tapahtumaan 3 vuoden kuluessa siitä toiminnan käynnistymisestä siellä. Eli nyt sinulla on tilaisuus hakea Kaitaa lukioon ja päätyä sitten valmistumisen ennen valmistumistasi aivan uuteen
moderniin lukioon, josta muutamia havainnekuvia tässä nyt esillä teille. Nämä havainnekuvat ovat suunnittelutoimiston kilpailutyöstä, ja tämä työ, joka valittiin toteutettavaksi, on nimeltään Lyhty, tämmöinen neljäkerroksinen, vaaleasävyinen, hyvin läpinäkyvä rakennus, joka loistaa pimeydessä sitten kuin lyhty. Ja tässä on pari havainnekuvaa sitten sisätiloista, joita pystyy vähän arvioimaan, miltä siellä näyttää. Uusi lukio on tosiaan vasta sitten kuitenkin vajaan 3 vuoden päästä. Toimintamme 2 seuraavaa vuotta tulemme olemaan täällä Kaitaalla tutussa ja turvallisessa nykyisessä ympäristössä. Ensi syksynä tulee joitakin merkittäviä uudistuksia lukio-opintoihin, ja nämä te, jotka pääsette ensi syksynä aloittamaan opintonne, niin pääsette ensimmäisenä muun muassa sisään tähän uuteen opetussuunnitelmaan. Lukiossahan on paljon vakiintuneita niin kuin termejä, ja puhutaan esimerkiksi kurssimuotoisesta lukiosta, mutta ensi syksynä kurssimuotoinen lukio jää historiaan ja kurssien tilalle tulee opintojaksot. Myös lukion oppimäärä, joka on tähän asti ollut 75 kurssia, tulee jatkossa koostumaan opintopisteistä ja on kaikkiaan 150 opintopistettä, eli yksi kurssi vastaa käytännössä 2 opintopistettä. Myös jaksot vaihtuvat nimeltään periodeiksi, mutta tästä ei kannata huolestua, että tulee paljon uutta. Tulette saamaan erinomaisen hyvän perehdytyksen lukio-opintoihinne ensimmäisen jakson aikana, ja nämä kaikki uudet termit ja käytänteet tullaan ottamaan kyllä sitten siinä varsin pian haltuun. Toinen merkittävä uudistus lukio-opiskelijoille on ensi syksystä lähtien laajeneva tämä oppivelvollisuus, jonka piiriin myös tämä ikäluokka tulee ensimmäisenä. Laineva oppivelvollisuus tulee tarkoittamaan sitä, että oppimateriaalit ovat lukiolaisille siitä eteenpäin ilmaisia. Myös opiskelussa tarvittava tietokone tulee koulun puolesta. Tämä on merkittävä uudistus lukio-opiskelijoille ja tietenkin myös perheille ensi syksystä lähtien. Tässä joitakin yleisiä huomioita ja yleistä Kaitaan lukiosta. Tästä eteenpäin päästän ääneen nytten lukiomme kuvataideopettaja Helja Renforsin, ja hän esittelee teille tarkemmin Kaitaan lukion kuvataidetarjontaa ja hakemista Kaitaan lukion kuvataidelinjalle. Ole hyvä, Helja, voit tästä jatkaa. No niin, eli tosiaan mun nimi on Helja Renfors ja opetan Kaitaan lukiossa aika monia kuvataidekursseja. Esittelen ensin teille vähän tätä kuvataidelinjalle hakemista ja sitäkin, että mitä se opiskelu siellä kuvataidelinjalla tarkoittaa. Ja sen jälkeen esittelen myös pikkusen tarkemmin näitä kuvataidekurssien sisältöjä ja mitä siellä sitten on tehty. No niin, näin aukesi. Eli tosiaan kuvataidelinjan opinnot, ne koostuu 8 peruskurssista ja päättötyöstä, josta kerron sitten vähän myöhemmin. Ja Kaitaalla kuvataidelinjan opiskelijat suorittavat siis ihan saman määrän pakollisia lukiokursseja kuin yleislinjan opiskelijatkin. Ja kuvataidelinjalla opiskelevat siis valitsevat syventäviä opintoja kuvataiteesta. Ja nämä valtakunnallisten ja koulukohtaisten kuvataidekurssien suoritukset kirjataan sitten syventäviin ja soveltaviin opintoihin. Meillä on siis 1 kuvataideluokka jokaisella vuositasolla, ja kuvataidelinjalle valitaan 20 opiskelijaa vuosittain tämän valintakokeen kautta, joka aina sitten keväällä järjestetään.
Ja myös yleislinjan opiskelijat voi valita meillä lähes kaikkia meillä tarjolla olevia kuvataidekursseja. Kuvataiden linjalaiset ykkösluokalla suorittavat pakolliset kuvataidekurssit, eli ne kaksi ensimmäistä kuvis ykkösen ja kakkosen omana ryhmänään. Ja siinä ehtii kyllä aika nopeasti sitten tutustua siihen omaan ryhmään. Eli se on aika mukava puoli tässä hommassa. Tässä on koko kirjo meidän kurssitarjonnasta. Näitä en lähde tässä sen enempää esittelemään. Esittelen tässä vähän myöhemmin, mutta lähes kaikkia näitä kursseja tarjotaan siis vuosittain. Ihan muutama vaihtaa vähän siellä vuorovuosin sitten paikkaa. Ja kuvataidelinjan peruskurssit ensimmäisenä vuonna ovat kaksi ensimmäistä valtakunnallista pakollista, eli kuvis ykkönen ja kakkonen. Sen lisäksi mennään vähän mediasisältöihin kuvis kolme kurssissa. Ja sitten viimeisenä kurssina on tämä digitaalinen kuvailmaisu, jossa opiskellaan sitten kuvan käsittelyä. Toisena opintovuonna kuvataidelinjalaiset opiskelevat taiteen monet maailmat -kurssin, eli tämä on viimeinen valtakunnallinen kurssi, ja sitten myös nykytaidetta. Ja sen lisäksi keramiikasta, valokuvauksesta ja maalauksesta valitaan vähintään kaksi kurssia. Aika moni suorittaa nämä kaikki kolme. Ja viimeisenä kolmantena opintovuonna voi sitten vielä valita vähän lisää syventäviä ja soveltavia kursseja. Ja opintojen lopussa tehdään sitten päättötyö, joka on siis valtakunnallinen kuvataiteen lukiodiplomi tai lopputyö, jota tässä vähän myöhemmin tässä esityksessä esittelen tarkemmin. Näitä muita peruskurssien lisäksi tarjottimella olevia kursseja meillä on painetaan kuvia, piirtämisen taito, 3D-tulostus ja mallinnus sekä kuvataiteen projektikurssi. Ja varsinkin tässä projektikurssilla nämä sisällöt ja se projekti vaihtuu vuosittain. Päättötodistuksessa lukiossa lukee vain yksi numero eli arvosana, mutta suoritettuasi 8 kuvataiteen peruskurssia ja päättötyön Kaitalta saa erillisen todistuksen tästä kuvataidelinjan suorittamisesta ja sinne kirjataan myös kaikki nämä suoritetut kurssit. Jos valitset päättötyöksi lukiodiplomin, joka on siis valtakunnallinen opinnäytetyö, niin siitä saa vielä tällaisen erillisen todistuksen, jota voi sitten hyödyntää hakeutuessaan lukion jälkeisiin jatko-opintoihin. Tällä hetkellä monet oppilaitokset esimerkiksi antavat helpotuksia ennakkotehtävissä tai valintakoetilanteessa tästä lukiodiplomista. Ja sen tilanne on juuri nyt oikeastaan kehitteillä, mitä näiden lukiodiplomien kanssa nyt sitten jatkossa, tai miten ne uudistuvat. Kuvataidelinjalle siis haetaan yhteishaussa kuvataidelinjan omalla hakukoodilla, ja se koehan järjestetään Kaitaan lukion liikuntasalissa. Ja mikäli nyt käy keväällä sitten niin, että koronarajoitukset ovat voimassa, niin silloin tämä koko koe järjestetään etänä, ja tästähän meillä on jo kokemusta, koska viime kevään valinnat tehtiin etäkokeen perusteella. Eli meidän kuvataidelinjan koe on torstaina 6.5. 8-14 välisenä aikana, ja kuvataidelinjalle valintaan vaikuttavat siis nämä valintakokeesta saadut pisteet, maksimi 10 pistettä, ja sitten myös peruskoulun päättötodistuksen lukuaineiden keskiarvo, ja siitäkin maksimissaan 10 pistettä. Tästä lähtee hakijalle, joka on hakenut sinne sillä kuvataidelinjan koodilla, niin kutsu, ja myös on mahdollisuus ruokailla koulun lounasravintolassa. Eli tämän tyyppinen kutsu, jossa näkyy sitten paikat, ajat, välineet, mitä pitää olla mukana, ja tehtävien arviointia ja kaikki kulkuyhteydet.
Mikäli sitten kuitenkin keväällä tämä korona-aika jatkuu ja joudutaan tähän etäkoetilanteeseen, niin kaikki valintakoeohjeet ja kokeessa tarvittavat välineet ja materiaalit julkaistaan lukion kotisivuilla ja myös erilaisissa sosiaalisissa medioissa hyvissä ajoin ennen valintakoetta. Ja linkki valintakokeeseen julkaistaan silloin valintakokeen aamuna, kun se koe alkaa. Arviointiperusteet näihin kolmeen tehtävään, joita siinä valintakokeessa tehdään, tai mitä siinä mitataan, niin ovat, että mitataan ideointikykyä, arvioidaan mielikuvituksen käyttöä, sommittelutaitoa, ihan peruspiirustus, varjostus ja värinkäyttötaitoa, kolmiulotteista hahmottamista ja ihan vapaassa järjestyksessä näitä voi sitten itse suorittaa tuon ajan puitteissa. Tässä on esimerkki valintakoetehtävästä. Eli siellä on aina määritellään tehtävän anto, mitä pitää tehdä, millä tekniikalla se pitää tehdä ja myöskin arviointiperusteet, mitä siinä tehtävässä arvioidaan. Tässä on edellisestä tehtävästä yksi versio, eli tämä on nyt sitten tätä värien käyttöä, tilan kuvaamista ja tämän tyyppisiä asioita tässä arvioitu. Tässä on viime vuoden etäkokeesta maalaustehtävän yksi versio. Ja tässä piirustustehtävästä, jossa tosiaan on ollut tämmöinen muodonmuutosteema viime vuonna. Ja sitten jos ollaan ihan lähi valintakokeessa, niin siellä on tosiaan tämmöinen kolmiulotteisten rakenteiden ja tekniikoiden hallintaa. Ja myös kekseliäisyyttä ja ideointikykyä mittaava tehtävä. Ja tässä on nyt lueteltu näitä perusvälineitä, mitä opiskelija ottaa mukaan sinne lähikokeeseen, mutta etäkokeessa suurinta osaa, eli ihan peruskuvan tekemisen välineitä, kyniä, akvarellipaperia, vesivärejä, kumit, kynät, terottimet, viivaimet, eli tämän tyyppisiä. Ja nämä tosiaan sitten julkaistaan siellä kotisivuilla vielä ennen koetta tarkemmin. Eli tällainen oli tämä kuvataidelinjalle hakeminen ja opiskelu, mutta vielä availen täältä, kun vähän säädän tässä. Niin. No niin, mennään näin päin. Eli tosiaan kerron tässä vielä sitten tarkemmin vähän näistä kursseista, että mitä kaikkea meillä on. Tämä kuva on piirustuskurssilta tältä vuodelta, vähän rajattu kuva. Eli tosiaan vaikka näytän nyt tässä paljon töitä, niin käytetään myös kuvataidekursseilla todella paljon näitä digitaalisia oppimisympäristöjä, eli on aika paljon käytetään tätä classroom-ympäristöä, joka saattaa olla monelle ysiluokkalaisellekin jo erittäin tuttu. Eli siellä on sitten kaikki materiaalit digitaalisessa muodossa. Mä kerron ensin näistä valtakunnallisista kursseista, eli kuvataiteessahan on lukiossa 4 valtakunnallista kurssia. Ja ykköskurssilla se keskitytään kuvan tekemisen perusteisiin ja siihen omaan suhteeseen, siihen kuvan tekemiseen. Eli siellä käydään tämmöisiä perusasioita ja käsitteitä, kuten vaikka rytmikuvassa, vaihdetaan koko ajan tekniikoita ja otetaan niitäkin haltuun, käydään myös vähän taidehistoriaa, modernismia ja vähän muutakin. Esimerkiksi näissä tarjotinkuvissa on ollut tehtävänä tehdä oma kuva renessanssin tyyliin. Otetaan myös savea käteen, eli saadaan näitä kolmiulotteisiakin töitä vähän kokeiltua. Ja tässä nämä kuvat on esimerkiksi modernismiin liittyviä eri tyyleillä tehtyjä omakuvia. Eli siellä on impressionistista, ekspressionistista, pop-taiteen tyyliin ja niin edespäin valittu. Ja myös tähän on yhdistetty myös väriasioita, mitä on opiskeltu. Keväällä on tehty sitten vähän kotona, kun on oltu etäopetuksessa, niin tällaisia kollaasitekniikalla töitä. Eli
on pystynyt sitten myös valitsemaan kotoa vähän niitä materiaaleja, mitä siellä saattaisi löytyä. Tässä on ollut tämmöinen aiheena etäopiskelijan päivä. Kakkoskurssi on tämmöinen ympäristön suunnitteluun ja muotoiluun ja tämän tyyppisiin asioihin keskittyvä kurssi. Ja siellä on usein tällainen pitkähkö muotoiluprojekti. Eli tässä näette esimerkiksi on suunniteltu valaisimia, kenkiä, asusteita ja tämän tyyppistä. On myös suunniteltu Kaitaantien varteen uuden näköisiä bussipysäkkejä. Ja tällä kurssilla ennen kaikkea heti treenataan sitä, että opitaan taltioimaan omaa työskentelyä, arvioimaan omaa työskentelyä ja esittelemään erilaiset työprosessin vaiheet suunnittelutehtävässä. Eli tänä vuonna esimerkiksi tehtiin tällaisia terassisuunnitelmia, joissa sai valita sen kohteen, tehtiin pohjapiirroksia, tehtiin tuotepiirustuksia, käytettiin mittakaavaa, tehtiin myös erilaisia perspektiivinäkymiä ja sitten mallinnettiin yksi terassin kaluste tällaisessa oikeassa mittakaavassa ja yritettiin tehdä siitä mahdollisimman aidon näköinen, miltä se näyttäisi oikeasti. Ja kaikki tämä työskentely kootaan tällä kurssilla portfolioksi. Myöskin sillä kurssilla käydään vähän arkkitehtuurin peruskäsitteitä ja siihen liitetään valokuvausta ja sitten näiden valokuvien esittelyä ihan myös sanallisessa muodossa. Eli aika paljon myös käytetään ihan tätä kielellistä ilmaisua täällä kuvien lisäksi. Tässä on tuoreita mediakurssin kuvia. Nämä on lähtenyt sen hetken uutistarjonnasta, josta on tehty uutisen tiivistelmä. Sen jälkeen on tehty itse tällaisia hahmoja, joita siihen uutiseen liittyy, ja myös sitten lavastettu ja valaistu nämä kuvat. Eli tämä on oma näkemys siitä uutisesta. Mediakurssilla myös tehdään logoja. Ja tehdään tämmöisiä pidempiä myös työprosesseja, jossa on esimerkiksi logo, juliste, yhdistelmä, sellainen tehtävä. Tässä on ympäristöjulisteisiin liittyviä logoja ja myös Kaitaan lukion logoja. Eli aikaisemmin tämä Kaitaan lukion logo on esimerkiksi ollut opiskelijan suunnittelema, mutta nyt sitten viime keväänä on päivitetty vähän modernimpaan versioon. Tässä on sitten näitä logoja, mitä tuossa edellisellä sivulla yhdistettynä myös tällaisiin ympäristön tilaan liittyviin kannanottoihin ympäristöjulisteisiin. Tänä vuonna me on tehty sometarroja. Tämä meillä on nyt just tehtävä kesken. Mennään täällä etäopetuksessa ja nyt aloitellaan juuri huomenna sitten tämmöisten digitaalisen värittämisen vaihetta näihin tussilla tehtyihin tarroihin. Tässä on tällainen työprojekti ollut mediakurssilla, joka on lähtenyt mediakuva-analyysistä. Me on tehty tällaisia naamioita sen pohjalta ja rakennettu tällaisia lavastettuja kuvia. Sitten meillä on digitaalinen kuva-ilmaisu, jossa ihan perussisältönä on Photoshop-ohjelman haltuunotto. Tässä on tehty vanhoista taidekuvista mainoksia. Siihen liittyy myös tämmöisiä graafisen suunnittelun sisältöjä. Tässä on postimerkkisarjoja. Tehdään myös ihan koulussa tarvittavaa käyttögrafiikkaa. Eli esimerkiksi tässä on opiskelijan tekemä vanhojen tanssikutsu ja tämmöinen ilmoitus, jota sitten on vanhemmille esimerkiksi jaettu. On myös viime aikoina tehty tämmöisiä omakuvia, jossa tosiaan ensin otetaan tämä valokuvausosio valaistaan ja sen jälkeen lähdetään rakentamaan tällaisia erikoisia maailmoja digitaalisesti. Kuvis nelonen on taiteen monet maailmat ja siellä ihan pääsisältönä on tämä modernismi vielä tarkemmin ja kun tuolla ykköskurssilla ja sitten tässä vaiheessa oikeastaan opiskelija voi aika pitkälle valita sen tekniikan, millä lähtee omaa työtään toteuttamaan. Tässä on viime keväisiä perheen käsitteeseen liittyviä
kuvia, jossa on esimerkiksi valittu tällainen impressionistinen tyyli ja sitten tässä toisessa tällainen jälkiimpressionistinen täplämaalaustapa kuvata asioita. Tällä kurssilla myös käydään näyttelyissä ja tässä onkin pastissa ja näyttelykäynnin pohjalta, eli toisintoja, uusia versioita, omia kommentteja taiteilijoiden tekemiin töihin. Sitten seuraavaksi esittelen, meillä on tosi paljon myös näitä meidän omia koulukohtaisia kursseja. Eli nykytaidekurssilla myöskin siellä jo, se on oikeastaan kuvataidelinjalla se viimeinen kurssi ennen päättötyötä. Eli harjoitellaan vähän jo sitä päättötyömetodia ja tässä myöskin ei enää määrätä todellakaan, että millä tekniikalla tehdään, vaan lähdetään tekemään tämmöistä ilmiöpohjaista tutkimista ja sen pohjalta tehdään sitten omia teoksia. Tässä esimerkiksi on käytetty kipsinauhaa tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa ja akryylivärejä ja toisessa tässä norsussa taas sitten vähän tällaisia uusiomateriaaleja. Tässä on digitaalinen työ ihan myöskin tehty nykytaidekurssilla. Ja nämä kuvat on viime kevään etäjaksolta, jossa lähdettiin tutkimaan sitä, että mistä asiasta Suomessa ei saa keskustella eikä puhua, mikä on tabu. Ja tässä sai valita myöskin ihan vapaasti sen tekniikan, jolla lähtee sitten sitä omaa työn sisältöä välittämään katsojalle. Tämäkin on siitä tehtävän annosta. Tässä tekijä on halunnut tehdä tämän sarjakuvan muotoon ja tässähän tämä sisällöllisesti kertoo naisten tekemästä väkivallasta. Tässä myös samasta tehtävästä vähän erityyppinen sarjakuvaversio. Nykytaidekurssilla on myös tehty taidetta kirjoista, mutta sillä tavalla, että saa itse valita sen teeman, joko kirjan tai käyttää ihan fyysisesti kirjoja tai käyttää kirjan sivuja. Eli hyvin niin kuin omanäköisiä töitä sitten tulee, ei ole yhtäkään samanlaista. Tässä ollaan Edvard Munchin näyttelyyn tutustumassa Diderikseenin taidemuseossa. Ja sillä kurssilla, nykytaidekurssilla voi myös kokeilla tällaista kankaan kovetustekniikkaa, jolla voi tehdä hyvin monipuolisesti erilaisia veistoksia. Painetaan kuvia kurssi. Kutoskurssi keskittyy sitten erilaisiin syväpaino- ja kohopainotekniikoihin. Tässä on tällaista kartonkigrafiikkaa, joka on siis kuva on painettu tällaisella grafiikan prässillä. Sen lisäksi me tehdään kokeellisia kuvia. Tässä on tämmöinen gellipainolevy, mitä tässä käsi painaa. Kokeillaan monotypioita. Ollaan tehty myös erilaisia sapluunatekniikoita, maskeja ja tuossa vasemmalla on esimerkiksi tuommoinen turvehuovalle toteutettu työ. Tutustutaan myös valokuvan siirtotekniikoihin, kartongille, kankaalle, puulle. Ja on käyty myös Aalto Juniorissa tekemässä syanotypioita tässä kuvassa. Sitten meillä on valokuvauskurssi, jossa myös käytetään kuvankäsittelyohjelmia, mutta ennen kaikkea sitten tutustutaan kameran toimintaan ja valokuvan ilmaisumahdollisuuksiin ja tehdään erilaisia lyhyempiä tehtäviä ja sitten myös erilaisia kuvasarjoja. Sekä tietysti tutkitaan tätä meidän ympärillä olevaa valokuvien kirjoa. Keramiikkakurssilla meillä opiskellaan käsin rakentamisen perustekniikat, eli otetaan makkara, levy, nipistelytekniikkaa ja käytetään erilaisia savilaatuja ja usein myös sitten yhdistelläänkin näitä tekniikoita. Ja lisäksi kurssilla opiskellaan engobevärien käyttöä sekä tällaisia erilaisia oksidivärjäystekniikoita, jolla esimerkiksi tämä karhu, puusta kurkistava karhu on toteutettu. Piirustuskurssilla opiskellaan erilaisia varjostustekniikoita, piirustustapoja,
tutustutaan erilaisiin piirtimiin ja paperilaatuihin. Vasemman puoleisessa kuvassa on yksi esimerkki siitä, että yhdistetään myös tällaisia kolmiulotteisiakin elementtejä piirtämiseen, johon sitten yhdistetään tuommoista mahdollisimman hallittua ääriviivaa. Ja tehdään itse maalaus, maalaten kuvapohjia, joihin on otettu viime aikoina tällaista erilaisia pehmeitä piirtämistekniikoita, eli pasteliliituja, hiilikynää, hiiltä, tällaisia murenevia piirtimiä, jolloin tämä tausta on osa sitä työtä. Myöskin harjoitellaan hieman ihmisen piirtämistä ja ihmisen mittasuhteiden niin kuin hallintaa. Tässä on tämän syksyn piirustuskurssilta tällaisia aika isokokoisia mustaliitutöitä, jossa on tällainen sisäinen ja ulkoinen minä kuvattuna. Maalauskurssilla opiskellaan ensinnäkin tietenkin maalauksen niitä perustekniikoita, mitä kaikkea niihin liittyy, ja myös näitä apuaineiden käyttöä. Tässä nämä työt on tehty tämmöiselle koivuvanerille, jossa me ollaan aloitettu akryylivärillä ja jatkettu sitten öljyvärimaalauksella. Kurssilla myös tutustutaan erilaisten maalareiden ja taiteilijoiden ilmaisuun ja pyritään vaikka hakemaan sieltä jotain ideoita omaan työskentelyyn. Tehdään aika suurikokoisia töitä ja pidempiä työprosesseja, jossa aidosti voi näyttää sitä osaamistaan ja keskittyä yhteen asiaan vähän pidempään. Kurssilla on myös kokeiltu tällaista muste-kloriittitekniikkaa, joka on aika hauska tämmöinen kokeellinen tekniikka. Tässä vielä yksi työ sillä tekniikalla tehtynä. Meillä on myös 3D-mallinnusta ja tulostusta, jossa käytetään orgaanista ohjelmaa ja myös sitten tämmöistä geometrista ohjelmaa. Eli tässä on tämmöinen Sculptris-ohjelma, jossa tosiaan tällainen, tämä on vähän niin kuin digitaalista muovailuvahaa, eli siinä voi sitten pyöritellä tätä kohdetta, jota mallinnetaan tuossa näytöllä. Tässä on muutamia opiskelijoiden tekemiä mallinnoksia. Ja tässä kuvassa on, tämä on osa tämmöistä pelihahmosuunnittelutehtävää, jossa on myös jatkettu sitten tätä kuvan käsittelyä Photoshopissa. Sitten me käytetään tällaista Tinkercad-ohjelmaa, joka on aika nopea oppia tällaiseen pieneen esineeseen yleensä sillä kurssilla, joka sitten myös tulostetaan ihan kappaleeksi, ja me on myöskin niin kuin jatkotyöstetty näitä eri vuosina sillä tavalla, että tässä esimerkiksi tänä vuonna on tehty tämmöisiä heijastimia, eli on jatkokäsitelty se tuollaisella heijastimalla aineella. Tämä on erittäin pitkä prosessi tämä printtaaminen, eli mitään kovin isoja kappaleita ei voi tässä lähteä sitten tekemään ihan tämän ajan puitteissa. Ja sitten me ollaan myös tehty tällaisia vähän vaativampia malleja siinä mielessä, että näitä ei näillä halvoilla printtereillä oikein voi printata, niin me käytetään sitten myös tulostuspalvelua, jossa voi sitten itse valita sen materiaalin, mistä se esine sitten 3D-tulostetaan. On myös tehty tällaisia ympäristön suunnittelutehtäviä. Tässä esimerkiksi veistos piti suunnitella lähialueelle. Ja sitten kurssin lopussa myös tällainen pelihahmo suunnittelutehtävä. Eli tässä yhdistetään sitten useita ohjelmia. Sitten tämä kuvataiteen päättötyö tehdään siis siellä opintojen loppuvaiheessa, ja se voi olla siis kuvataiteen lukiodiplomi tai kuvataiteen lopputyö. Ja lukiodiplomi on valtakunnallinen koe tai opinnäytetyö, jonka tehtävä vaihtoehdot siis laatii opetushallitus aina keväisin. Siinä on 6 eri vaihtoehtoa, joista opiskelija valitsee yhden vaihtoehdon, jota lähtee toteuttamaan. Tai sitten voi myös tehdä tämän koulukohtaisen lopputyön, eli oman tällaisen työprojektin. Näiden sisältö on aivan samantyyppinen, eli se koostuu taideteoksesta ja portfoliosta. Eli teos voi olla millä tahansa opiskelijan valitsemalla tekniikalla ja ilmaisumuodolla toteutettu taideteos.
Tässä on esimerkiksi muutamia esimerkkejä, näkyy tämä kirjo, eli täällä on vasemmassa yläkulmassa digitaalinen teos, sitten on tuollainen ihan ihmisen kokoinen veistos, joka on tehty jätemateriaaleista, on öljyvärimaalausta tuolla oikeassa yläkulmassa, jossa on myös kuvansiirtotekniikkaa, 3D-maijalla tehty työ ja keraaminen työ, johon liittyy myös tällainen äänijuttu, eli soittorasia. Ja koko tämän päättötyöprosessin niin kuin kaikki asiat kerätään portfolioon, joka kertoo siis koko tästä työprosessista ja esittelee myös tekijän taiteen tuntemusta ja siinä myös sitten tutkitaan sitä valittua tehtävän rajausta lähteitä käyttäen ja arvioidaan omaa työskentelyä. Tässä muutama kuvakaappaus tämän vuoden päättötyöstä, jossa yksi sivu tästä taiteen tuntemuksesta ja toinen sivu kertoo vähän hahmosuunnittelusta, miten se on lähtenyt käyntiin. Tässä on tuon edellisen työskentelyn lopputulos, eli tällainen kuva, joka sijoittuu Tokion metroon, jossa alkaa tapahtua outoja. Ja ihan nyt tässä viimeksi vielä kerron kolmesta projektista tämän esittelyn päätteeksi. Eli tosiaan meillä on tämä kuvataiteen projektikurssi Kuvis 9. Tässä nämä kuvat liittyvät meidän seinämaalausprojektiin, joka toteutettiin tällaisena intensiivikurssina yhden viikon aikana. Ei ollut mitään muuta opetusta silloin. Ja kun oli kevät-talvi, niin tehtiin tämmöiselle MDF-levyille nämä maalaukset, koska ulos ei voitu mennä. Ja käytettiin siis ulkomaaleja ja pohjustettiin tämä levy ensin. Ja tosiaan tässä, tämä oli ihan tiimityötä, eli tässä oli tällaisia isoimmissa levyissä 4 ihmistä ja sitten oli myös tällaisia tiimejä, jossa oli pari, joka teki tämmöisen työn. Nämä työt on nyt sijoitettuna meidän koulun tuonne tuommoiseen taidepihaan tuonne sisäpihalle. Sille, että siinä on kahden ryhmän työt aina samassa palkissa. Viime vuonna tehtiin ihan Kuvislinjan heti alussa tällainen projekti muotoilija Niko Riepposen kanssa, jossa suunniteltiin noin Kaitaantien sähkökaappien tägätyt kaapit vähän uuteen uskoon. Eli tehtiin ensin ykköskurssilla noita maalauksia, tehtiin kuvausretki Hannusmetsään ja sen jälkeen vielä tehtiin Kuvis kakkosessa sitten kuva- ja ympäristökurssilla nämä digitaaliset versiot. Eli nämä on nyt asennettuna sitten tuonne sähkökaappeihin. Sitten ihan viimeisenä kerron vielä aika hienosta mahdollisuudesta, joka saatiin. Eli päästiin tämän projektikurssin kanssa viime vuonna suunnittelemaan Finnoon alikulun taideseinää. Eli Finnoon kaupungin alue on nyt rakenteilla juuri, eli se on nyt tuossa kuvassa toi punaisella rajattu alue, ja meidän kouluhan sijaitsee tuon punaisen pallon alla, eli hyvin lähellä koulua. Ja tosiaan lähdettiin suunnittelemaan työtä, niin meillä oli aika tarkat niin kuin raamit, missä liikutaan, eli koko Finnoon aluehan on tarkalleen määritelty, minkälaisista asioista nämä alueet koostuu. Ja hyvin tarkasti on myös määritelty, minkä tyyppisiä kalusteita ja ylipäätään asioita eri osiin tässä Finnoossa sijoitetaan. Ja näin sitten meilläkin tämä projekti oikeastaan muotoutui, eli koska ollaan alikulkukäytävässä, joka näkyy tuossa ihan keskellä tolleen katkoviivana, niin tämä on yli 40 metriä pitkä alikulkukäytävä tänne Finnoon metroasemalle, niin meidän oikeastaan teema rajautui sillä, eli lähdettiin tekemään tällaista niin kuin veden tai maanalaisen niiden tapahtumien pohjalta sitten tätä suunnitelmaa. Ja se tulee se meidän teos, tai on nyt tässä jo olemassa tällä seinällä. Eli havainnekuva tässä, miltä tulee se käytävä sitten näyttämään valmiina. Käytiin myös siellä käytävässä, se oli silloin rakenteilla, kun me aloitettiin, eli saatiin vähän tolkkua siitä, että mikä on tämä mittakaava.
Ja sitten lähdettiin ihan piirtäen tutkimaan tätä asiaa, eli haluttiin lähteä aika realistisista kuva-aiheista, ei haluttu mitään sarjakuvan nomasta tyylittelyä. Tässä kuvassa ylävasemmalla esimerkiksi näkyy se, että tämä projektin johtaja Kimmo Leivo on tässä kommentoimassa näitä opiskelijoiden suunnitelmia, ja myöskin täällä on mukana ollut arkkitehtejä eri alueilta, Espoon kaupungilta, ja sitten tiimien töistä me yhdistettiin tämmöinen yhteinen suunnitelma, joka sitten on nyt tässä, tällä hetkellä tässä jamassa, että se on osittain asennettu, tämä tunnelikin on vielä kesken, niin kuin näkyy kuvasta, täällä ei ole valojakaan vielä. Nämä on tässä syys-lokakuun vaihteessa, kun käytiin vähän katsomassa, että missä vaiheessa mennään. Ja tämä lopullinen ilme tulee siis olemaan tämmöinen laserleikatusteräksestä tehdyt elementit, jotka on hyvin erinäköisiä sit pinnaltaan. Näissä kuvissa näkyy vielä nämä suojateipitkin ja osa tosiaan näistä elementeistä on vielä asentamattakin. Tätä pääsee sitten katsomaan, kun tämä metron seuraava vaihe valmistuu. Eli tässä pähkinänkuoressa meidän kuvataideopetuksesta, ja toivotan teidät rohkeasti hakemaan Kaitaan lukion kuvataidelinjalle.